Moi! Mä oon Mikael. Ja mä oon äipä Mira. Ja me ruvetaan kuvaamaan meidän YouTube-kanavalle pelivideoita. Me pelataan Pleikkari Vitosella. Ja Mitä me pelataan? Minecraftia. Ratchet & Clankia. Hello Neighbor 2. Ja te voitte kommenteissa pistää meille jotain peliehdotuksia, mitä te haluatte nähdä. Ja myös ehdotuksia, jos te haluatte nähdä, että me tehdään jotain haastevideoita. Ja Mikael käy skuuttailemassa, niin se voi myös sieltä tehdä videoita. Joo. Ja laittakaa meidän tilauskanavaan nimenomaan. Kanavatilaukseen. Joo. Me ollaan vähän tämmönen häsläkaksikko. Joo. Mitä muuta me kerrotaan? Meidän kanavan nimi on Mira Poika ja äippää. Joo. Ja mitähän muuta meidän piti sanoa? Kattokaa ihmeessä, jos ei mitään tyhmiä kommentteja. Niinpä. Mulla on fiksu poika. Mut joo. Ja. Jaksossa. Videossa. Ja. Et se on morjens. No niin.